Henkilökohtaisesti minä pidän itse eniten reilusti kännissä ajamista. No miei. Se on joku valekirjailija! Hotakainen! Tulisi nyt vankalla promilleluvulla varustettu juoppo. Paina! Jolla on allaan korkealaatuista autoteollisuutta. Perkele valekirjailija runkkaristi, katsotaan saatana. Tulisi sellainen, jonka kiinni ottamiseksi olisi tehtävä paljon töitä. Tulisi oikea ammattilainen. Siis kansalliskirjailija, siis... Jos se julkaiseminen on maineesta kiinni, niin hankitaan maine. Ai Arvi perkele! Sen kuolleen nimi on Hotakainen, mutta sitä ei kannata mainita. Älä nyt vaan pysähdy. Saako ajokortti? Nyt ei tullut mukaan. No, ei sitä korttilla ajeta.